Moikka moi! Katsotaan jälleen kerran kuulumisia hajuvesiprojektiin. Ja pieniä muutoksia on tapahtunut. Otin silloin jokunen tovi sitten mukaan sen Katy Perry's Indie Eau de Parfumin, mutta päätin, että sitä ei tule käytettyä niin paljon, eikä tuoksukaan sitten oikein ollut semmoinen mieluinen, niin pistin sen eteenpäin ja se on löytänyt jo uuden kodin, joten se on tästä projektista nyt poistunut. Mutta aloitetaan näillä vanhoilla tutuilla, eli ensimmäisenä Avonin Encanto Charming hajuvesi, ja tämähän oli siis 50 millin pullo. Ja voisin vaikka sanoa tuosta lokakuun puolelta noita väliaikastoppeja, sillä muuten tuo lista on niin pitkä, mutta kirjoittelen kumminkin nuo viime vuoden 5.4. alkaen sitten nuo mitat tuonne tai painot sitten tuonne lisätietojen boksiin, jos ne aikaisemmat kiinnostaa, mutta pullo tämän näköinen. Ja voisin ehkä sanoa, että voisi olla ehkä puoliväli menossa. Tämähän siis vähän levenee tästä kohtaa ja täältä on kapeampi. Niin voisin veikata, että on ainakin jo ehkä hieman yli puolen välin tämä menossa. Ja tosiaankin 30.10. tämä on ollut 171 grammaa, 4.1. 168 ja tänään 2.3. 163. Eli kivasti on tullut alaspäin. Sitten toisena Eskodan Summer Festival. Tämäkin 50 millinen pullo ja käyttöaste näkyy tuossa. Tämän pohja on tuossa kohtaa. Ja 30.10. tämä on ollut 159 grammaa, 4.1. myös 159 ja 2.3. eli tänään lauantaina 156. Eli tämä on tullut 3 grammalla alaspäin. Sitten Zoella Beautyn Snowella, tämmöinen 15 millin vartalosuihke. Tämä siis ei ole hajuvesi eikä parfyymi, vaan ihan tämmöinen vartalosuihke. Ja tämä on kestoltaan ehkä semmoinen tunnin tai pari, ja sitten sitä ei niin kuin enää oikein tunnistakaan. Tästä voin sanoa tuon koko listan, sillä tämä on vähän lyhyempi. Eli tämä on tullut viime vuoden syyskuussa mukaan, tai syyskuun lopussa. Ehkä, tai sitten tuo on numero 8. 9 se on. Eli 27.9. 70 grammaa, 30.10. 69 grammaa, 4.1. 67 grammaa ja 2.3. eli tänään 63. Eli tämäkin tullut tosi hyvin alaspäin. Ja tämä on näistä itse asiassa kaikista pienikokoisin, vaan 15 milliä. Ja veikkaan, että tämä voisi ehkä kesään mennessä olla täytetty. Ja koska luovuin siitä Katy Perry's Indie hajuvedestä, niin otin tietenkin mukaan uuden. Ja tällä kertaa Moschino Fresh Couture. Tämän näköinen ja käyttöaste on tuossa kohtaa. Tämä on 30 millinen ja tänään tämän paino on 133 grammaa. Eli siitä lähdetään liikkeelle. Ja vaikka tämän niin kuin käyttöaste näkyy, että se olisi tässä, mutta tämähän ei ole ollut siis täynnä. Ja on ehkä maksimissaan pari kertaa tätä suihkutellut. Ja tämähän on ihan siis tämän näköinen tältä korkin alta. Mutta näillä tuoksuilla jatketaan ja luultavasti seuraava päivitys tulee sitten tuossa toukokuun kieppeillä. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!